Mun aamu alkaa aina kahvilla. Mä pistän kahvin mikroon ja sillä aika pojille iltapalat. Sitten mä ruven kattelemaan mun puhelinta, mitä sinne on tullut. Pojat kouluun, heippa! Sitten lähdetäänkin kattoo verkkokauppatilauksia. Niitä on taas yön aikana tullut ja ne laitetaan tonne sivuun ennen pakkaamista. Sitten sähköpostien läpikäynti ja vastaaminen. No niin, ja koti on aivan kaauksessa. No eipä oo enää. No sit vähän vielä tasojen pyyhkimistä. Mulle on tosi tärkeää, että koti on aina siisti. Pyyhkikoneen lähtee joka aamu päälle. Sitten vähän imurointia. Saa vähän liikettä ennen kuin menee tonne tietokoneelle istuu. Jostain syystä pojat myllää nämä tyynyt ja torkkupeitot aina aivan täysin ja mä laitan ne aina aamulla ja oikeasti myös iltaisin kuntoon. Sitten lähdetäänkin tekemään uusia tauluja, että saadaan lisää myyntiä. Konsultaatiokäynnille pakattu materiaalit kassiin. Sitten onkin ilta ja mä menen sohvan nurkkaan tekemään loput työt.